teoriassa olisi tietenkin mahdollista, että Ylämäen jälkeen tulisi tasainen sinne alamäkeen, mutta se ei tullut mieleen, kun kirjoitin tätä laulua, eikä se toisaalta olisi kuulostanutkaan niin hyvältä. Tämä seuraava laulu on meidän uuden albumin viimeinen laulu. Ja tätä kun kirjoitin, niin ajattelin sotaa sattuneista syistä ja sitä, että vaikka isämaallisuus onkin periaatteessa ihan hyvä asia, niin en itse keksi sellaista tilannetta, missä ilomielin lähettäisin oman rakkaani isän tai puolison tai poikani sotimaa. Et en keksi, että minkä vuoksi uhraisin oman lähimmäiseni. Sitä yritin tähän lauluun kirjoittaa. Viekää alta maan.